Mä oon Anna-Leena Okulov ja nykyään tietoarkiston työntekijän olen ollut vuoden verran sitä ennen koko työurani ollut tutkijana. Että jos Mari tuossa esiintyi välillä Hanne-Leena, niin mä koen välillä olevani multipersoona ja olen välillä tutkija ja välillä olen tietoarkiston työntekijä ja välillä olen genetiikan tutkija ja välillä jonkun muun tutkija. Että aina riippuu siitä kontekstista, mikä on sitten lähinnä sen hetken muiden ihmisten, mistä he ovat kiinnostuneita. Mä kerron tänä päivänä siitä, että mä oon tosiaan terveystieteiden puolella ollut tutkijana vuosikymmenen ja nyt sitten tietoarkistossa, että mitä tarvitaan suunnittelussa erilaista tehdä, jos päämääränä on arkistoiminen ja ylipäätään sen aineiston avaaminen. Eli tosiaan mun tausta on tuolla terveys- ja lääketieteissä. Mä oon siellä ollut erilaisissa tutkimusryhmissä, muun muassa selkäsairauksia, välilevyrappeumaa, diabeetikoiden työkykyä ja työkyvyttömyyttä, kuntatyöntekijöiden, sosiaalityöntekijöiden hyvinvointia semmoisissa projekteissa. Tutkija kohtaa tämän avoimuuden joko jo rahoitusta hakemassa, muun muassa Suomen Akatemia, TSR, TEKES suosittelee tutkimusaineiston julkaisemista tutkimuksen jälkeen. Samaten voi sitten julkaisuvaiheessa törmätä PLOS ONE, esimerkiksi Biomed Central tai mikähän tämä oli, New England Journal of Medicine, johon viimeksi törmäsin, joka vaatii sitten tiettyjen aineistojen avaamista muiden tutkijoiden käyttöön. OKM on rahoittanut sekä meitä että avointa tiedettä ja tutkimusta. EU rahoittaa. Että kyllä tämä on, niin kuin varmaan täällä kaikki tietääkin, mutta tämä on se tulevaisuus, mihin ollaan koko ajan avoimuuteen päin menossa. Tutkijoilla, varsinkin terveystieteiden tutkijoilla, on tietenkin paljon kysymyksiä siihen, että mitä tämä tarkoittaa ja voiko niitä aineistoja avata. Yleensä terveystieteen aineistot sisältää arkaluonteista tietoa, jotka lähtökohtaisesti on salassa pidettäviä. Voiko salassa pidettävää aineistoa arkistoja jatkokäyttöä varten? Nyt tiukin tulkinta on tällä hetkellä, että silloin kun siellä on henkilötunnukset, niin ei tietosuojavaltuutetun mielestä voi arkistoida. Mutta anonymisoituna kyllä, vaikka se olisi arkaluonteista tietoa sisältävää aineistoa, niin anonymisoituna riittävän huolellisesti sen pystyy arkistoida. Ja myös saattaa jatkokäyttöön, mikäli tutkittava on suostunut siihen, että esimerkiksi tätä aineistoa voi käyttää muuhunkin sydäntautitutkimukseen kuin se alkuperäisen tutkijan ja tutkimusryhmän tutkimukseen. Sitten toki siinä tutkimuksen suunnittelemisessa niin kysymyksenä on se, että antaako työnantaja arkistoja. Mitä sanoo yliopisto tai tutkimuslaitos, no se pitää tietenkin selvittää. Suurimmalla osalla alkaa olla nyt jonkunnäköinen datapolitiikka edes. Kaikilla se ei ole vielä sivuilla, eikä työntekijät ole sitä välttämättä tiedä, mutta kysymällä selviää. Sitten yleinen käsitys on, että kun aineistossa on yhdistetty rekisteritietoja, niin se on ehdoton kielto, että niitä ei ainakaan voi arkistoida. Silloin kun se aineisto anonymisoidaan ja tutkittavilta on lupa ollut yhdistää siihen rekisteritietoon, niin periaatteessa se ainakin on mahdollista. Jos kysyy Itä-Suomen yliopiston Tomi Voutilaiselta, joka on hyvin asiantunteva ja lainsäädäntöä tunteva, niin hänen mielestään anonymisoidun aineiston voi myös ilman esimerkiksi THL-lupaa arkistoida. Mutta aina on tietenkin varmempi kysyä, joko ilmoittaa tai tehdä ihan hakemuksesta ja kysyä niiltä, että mitä ne ovat mieltä, että jos on kyselyaineisto, on rekisteriaineistoja yhdistänyt, että voiko ne arkistoja anonymisoituna. Eettisen lautakunnan mielipide on myös tietenkin hirveän tärkeä. Ja aika usea tutkija on ollut sitä mieltä, että eettinen lautakunta ei tule sitä hyväksymään.
kun näissä lääketieteen, terveystieteen tutkimuksiin joudutaan hakemaan se eettinen lausunto, niin sitä varten tietenkin siinä vaiheessa, kun tutkittavilta tehdään tai pyydetään suostumus, heitä informoijaan, niin se täytyy olla oikeassa muodossa. Että sitä tullaan käyttämään, sitä tutkimusta tai sitä dataa tullaan käyttämään muussakin kuin juuri siinä yhdessä tutkimuksessa. Ja varmasti eettinen lautakunta on hyvin kiinnostuneita siitä, että jos aineistoa aiotaan käyttää, että miten tutkittavien tietosuojasta huolehditaan. Arkistoja on erilaisia, mihin arkistoon haluaa tai mihin voi aineistonsa arkistoida. Tietoarkisto onkin esitelty täällä. Sitten on olemassa biopankit Suomessa. Jos kuuluu, se tutkimus kuuluu semmoisen, että voi biopankkiin sen tallentaa, niin sinne voi tuota. Sitten on olemassa näitä vakiintuneita arkistoja muun muassa genetiikan tutkimuksen piirissä. Mutta siellä painottaisin sitä, että anonymisointi ei ole ihan helppoa. Siihen kannattaa hyvinkin käydä katsomassa meidän ohjeita ja kysyä neuvoa ennen kuin itsenäisesti menee mihinkään arkistoimaan laittaa, ettei vahingossa tule tehneeksi jotakin, mikä vaarantaa tutkittavat. Mitä arkistointi sitten käytännössä vaatii siinä tutkimuksen suunnitteluvaiheessa ja ylipäätään tutkimuksen aikana? Jos siihen arkistointiin ryhtyy vasta sitten, kun se tutkimus on jo ohi, niin se vaatii jonkun verran aikaa ja vaivaa, riippuen sitä, kuinka hyvin se on dokumentoitu se tutkimus. Mutta käytännössä, mitä siihen arkistointivaiheessa, siihen aineistoon, niitä tietoja tarvitaan, niin ne on niitä tietoja, mitä tarvitaan esimerkiksi julkaisuihin laittamaan. Julkaisussa on kuitenkin kerrottava, mikä aineisto on kysymys, miten nämä muuttujat mitattiin, mitä mittareita on käytetty, minkälainen tutkimusasetelma oli. Samaten kun perehdytetään uutta tutkijaa aineistoon, tutkimusryhmään tulee uusi tutkija, niin sille pitää esitellä se kaikki. Se kaikki tieto on jo niin kuin tavallaan se on olemassa, kunhan se olisi vaan myös kirjallisessa muodossa, että se ei ole pelkästään suullisessa muodossa. Samaten jos myöhemmin palaa omaan aineistoonsa, jos on välillä tehnyt paljon muuta tutkimusta ja palaa vanhaan aineistoon, ei niitä enää muista. Ja lopputulema onkin, että se arkistointia varten tehty kuvailu, se auttaa jo projektin aikana. Se ei ole pelkästään arkistointia varten tehty, vaan se tutkija hyötyy siitä jo itse. Mä seuraavaksi annan esimerkin omasta tutkimuksesta. Mä tein, syksyllä tehtiin uusia analyysejä ja sitten nyt joulun aikaan tein niistä analyyseistä vielä lisää kuvia, mitkä päätettiin, että laitetaan supplementarina lehteen. Ja kun mä sitä kuvaa tein, niin sitten tuli ylemmän kuvan laitoin sinne. Tämä oli yksi, olikohan niitä yhteensä 12 kuvaa. Yksi kuva oli sitten, josta tuli kollegalta kysymys, että hei, mites tämä on, että kun hänen mielestään tämän sosiaalisen social functionin muuttujan arvot pitäisi olla lähellä 100. Ja sitten tämän LLD correction groupin arvot pitäisi olla parempia kuin control groupin, että tämä näyttää nyt omituiselta. No, ei kun katsomaan sitä aineistoa, että mitä on tapahtunut. Oli ihan mun oma mokani siinä, että mä en ollut kirjannut, mä oon kääntänyt analysointivaiheessa muuttujan toisinpäin, että se analysointi onnistui ja unohtanut merkitä sen sinne. Alla on kuva, mikä se olisi pitänyt olla. Jos mä olisin tehnyt sen kahden rivin selityksen, miksi olen tehnyt ja mitä vastauksia tarvitsee, niin olisin kovasti paljon vähemmällä selvinnyt. Jos puhutaan, että suutarin lapsilla ei ole kenkiä, niin ei kyllä välttämättä näköjään suutarillakaan. Puhuinkin tuosta, mitä arkistoinnin käytännön vaatimuksia on, niin mitä me halutaan tutkijalta, projektin kuvaus tai sen tutkimuksen kuvaus, mikä oli tutkimusasetelma, miten tutkimuspopulaatio valittiin ja miten aineisto kerättiin. Esimerkiksi lääketieteen tutkimuksessa voi olla jonkun tautiryhmän kohdalla, että mitkä oli poissulkukriteerit. Flowchart, jota monesti artikkeleihin laitetaan, niin se on myös kauhean havainnollinen myös tuonne arkistoon. Meillä ei näitä tarvitse taida vielä olla yhtään, mutta voisin kuvitella nyt terveystieteiden aineistoja tulleen, että niitä
mielellään sinne otettaisiin. Mitä muuttujia käytettiin? Jokaiselle muuttujalle tiedostossa pitää olla selite, mikä se muuttuja on ilman muuta. Mitä muutoksia tehtiin? Mitä mittareita käytettiin? Kyselylomake. Nykyään kun on paljon, tai suurin osa on webissä, niin jollain tavalla joko tulostettuna se web-lomake tai kuitenkin, mistä näkyy oikein selvästi, että millä tavalla niitä on kysytty. Tässä on myös kysymyksiä ja mihin olen itse törmännyt vuosien varrella ongelmakohtia ja mitä tutkijat ylipäätään paljon törmää. Käytännössä kun sitä tutkimusta tekee, vaikka sen olisi suunnitellut, niin jos ei ole hirveän huolellinen, niin sitten tulee kysymys, että on useita versioita aineistosta. No mikä oli se alkuperäinen? Mikä on se viimeinen versio? Mitä on käytetty artikkeliin? Mitä versiota? Minkälaisia muutoksia on tehty ja miksi? Samannimisiä versioita on eri koneella, kun käyttää työpaikalla ja käyttää kotona ja käyttää kannettavalla. Mikä niistä on se viimeisin? Sitten on kahden vuoden takkaa mun oma kokemus työpaikalta. Meillä oli annettu ohjeeksi, että verkkolevylle kaikki tiedostot, se on varmuuskopioitu. Hienoa, ei tarvitse itse välittää. No, suomalainen iso palveluntarjoaja, todella iso, ei osannutkaan palauttaa varmuuskopioita. Työt hävisi. Sitten, mikä on mulle hyvin läheinen, tämä SAS-syntaksien tuottaminen, eli tilastollinen analysointi. Niitä syntaksia tulee projektin aikana tosi paljon. Mitä syntaksia käytettiin artikkelin tuottamiseen? Kun tulee reviewerilta palaute, haluaa tehdä enemmän ja muuta, niin pitäisi tietää, että mikä on ollut se, mistä käytettiin. Ja puhuttiinkin jo tässä tosiaan, että kun sen ohjelmat, ne tiedostot olisi ihan hyvä saada auki aina. Ei pelkästään sillä hetkellä, kun se tiedosto on luotu. Niin ihan tämmöisiä käytännön ohjeita, että varmuuskopiointi pitää huolehtia, esimerkiksi verkkolevylle, jossa on varmuuskopiointi, mutta sen lisäksi vähintään yksi lisäkopio. Ja alkuperäisen tiedosto kannattaa säilyttää erillään, käyttötiedosto on sitten mitä käyttää erikseen. Yksi versio kannattaa olla ohjelmasta riippumaton, eli joku Excel-taulukko, esimerkiksi CSV tai tekstimuoto on yksi versio vähintään. Se on myös siinä, että no, mulla on itsellä genetiikan puolelta paljon kokemusta siitä, ja ylipäätään heti kun menee vaativampaan tilastolliseen analyysiin, on se, että joutuu käyttämään montaa ohjelmaa, ja jokaiselle ohjelmalle on oma tiedostonmuotonsa, niin on helppo, kun se on perustiedosto on CSV:nä, niin sen lukee kaikki tilastolliset ohjelmat. Looginen kansiorakenne auttaa. Mulla on itselle tässä vuosien varrella tämmöinen hyvinkin käyttökelpoiseksi, että mulla on projekteille omat kansiot, sitten mulla on aineistokansio siellä projektin sisällä, jossa on alkuperäinen tiedosto, sitten on artikkelille oma kansio, kirjallisuudelle, jos siihen liittyy jotakin tiettyä menetelmäkirjallisuutta tai jotakin taustatietoa, sitten on, voi olla SAS-kansio, R-kansio, SPSS-kansio, mitä ohjelmia olen käyttänytkään, niin kun palaan 10 vuotta vanhaan projektiin, niin se on se sama kansiorakenne hyväksi havaittuna. Minä pystyn aina löytämään, että siellä oli mitä silloin tehtiin. Nimet, havainnollisia, alkuperäinen aineisto, käyttöversio ja niin edespäin, miten ne haluaa nimetäkään. Artikkelia muokataan. Tallenna päälle, vaan teen uuden version. Silloin, jos jotakin vahingossa tulee tuhottua tai haluaa palata vanhaan, haluaa, että palautetaankin se taulukko tai se tekstipätkä, niin voi hakea sen vanhasta versiosta, ei tarvitse tehdä uudestaan työtä. Ja nämä on kaikki havainnot tai hirveän helppoja sitten, kun arkistoidaan sitä aineistoa, niin sieltä löytää sitten, mikä on se alkuperäinen aineisto, mihin kaikki on ylhäällä. Ei tarvitse miettiä sitten enää, kunhan vaan tallentaa ne aineistot ja toimittaa arkistoon. Kiitos. Kysymyksiä, kommentteja?
eli Räisensäri ATT-hankkeesta edelleen. Niin mä olisin kysynyt tuosta anonymisoinnista, kun sä sanoit, että miten se tehdään, että se ei ole helppoa. Ja mä olin tuolla, kun THL:n datapolitiikka työpäässä, siellä puhuttiin paljon tämmöisistä, niin kuin näistä, just näistä rekisteri- ja näistä hallinnollisista aineistosta, ja sanottiin siellä, että tavallaan sitä uudelleenkäyttöä ja arkistointia ja muuta, niin tavallaan, että se on aika isona esteenä se, että meillä ei ole tarpeeksi osaamista anonymisoinnista, eikä ohjeistusta, ja sitten jos se jää niin tutkijalle, niin sitten tavallaan, että miten tutkija tulkitsee sen, että mikä on niin anonyymi, että onko se vaikka, että poistetaan vain suorat tunnisteet, vai sitten tavallaan, niin että mikä on niin se riittävä anonymisoinnin aste, että mitä tälle voitaisiin tehdä, että tätä osaamista saataisiin lisää? No, se on melkein Marin vastaus tietää meidän laitoksen politiikan, mutta tosiaan meillähän on jonkun verran jo verkkosivuilla siitä tietoa, mistä pääsee alkuun, ja aina voi kysyä lisää. Ja kyllähän mä kuuntelin sitä samaa datapolitiikkatilaisuutta etäyhteyden kautta, niin kyllähän se tosi on, mitä Arni on ennenkin siitä sanonut ja sielläkin siitä puhuu, että kyllä me tarvitaan Suomeen semmoinen taho, joka auttaa, siinä joko tekee sen anonymisoidun kokonaan tai ainakin auttaa. Sille on selkeä tarve. Ja me autamme siinä, missä resurssien puitteissa pystytään, mutta valitettavasti meidän resurssit ei riitä siihen, että me kaikkien aineistot anonymisoitaisiin. Jatkokysymys tästä oikeastaan ihan suoraan. Näetkö sä sitten, että tämmöiset erilaiset etäkäyttöjärjestelmät, missä tutkija ei koskaan sitä varsinaista dataa tai tilastodataa saa käsinsä, vaan ainoastaan tekee analyysit verkon yli ja saa tulokset näkyviin, niin ratkaiseeko ne tämän anonymisointiongelman, ja pitäisikö se olla se suunta, mihinkä Suomessakin ollaan menossa sen sijaan, että perusteltaisiin kansallinen anonymisointitoimisto? Mä näen, että se ratkaisee osan ongelmaa, kyllä. Jos se on riittävän, jos ne etäkäyttöjärjestelmä on riittävän käytettävä, että se on helppokäyttöinen, niin se ratkaisee osan ongelmaa, kyllä. Mutta kun nämä aineistot ei ole välttämättä, varsinkin lääketieteen parissa, erityisesti genomitutkimuksen parissa, ne on kansainvälisiä konsortioita. Ja mä en niin kuin yhtäkkiä pysty, koska sitten täytyy yhdistää monen maan datoja yhteen, niin ainakaan tällä hetkellä, mitä on suunnitelmia näille etäkäyttöjärjestelmille, jotka meillähän ei vielä toimivaa ole, niin en näe niissä suunnitelmissa vielä, että se olisi mahdollista. Eli anonymisoinnille on edelleen tarvetta, kyllä. Ja edelleen osa aineistosta on semmoisia, että niihin ei yksinkertaisesti ole tarvetta sille, että niitä säilytettäisiin tunnisteellisina. Paljon on aineistoja, jotka on ihan ok anonymisoida ja jättää semmoiseen käyttöön. Että kyllä sitä tarvitaan etäkäyttöjärjestelmästä huolimatta. Kiitos. Avoimesta tieteestä kun puhutaan, niin puhutaan usein tutkimusjulkaisujen, eli sen niin kuin lopputuotteen avoimuudesta ja sitten sen tutkimusaineiston avoimuudesta, mutta sitten myös yhä enenevässä määrin sen tutkimusprosessin avoimuudesta, niin millaiset mahdollisuudet sä näet, että anteeksi, nyt en kuullut puhuitko jotakin prosessista, se jäi niin kuulematta. Tutkimusprosessin, sen niin kuin koko elinkaaren avaamisesta. Tietysti niin kuin tutkimusetiikka ja lainsäädännölliset ja muut esteet huomioiden, niin minkälaiset mahdollisuudet sä näet, että terveystieteen alalla on avata sitä tutkimusprosessia? Onko siihen mitään mahdollisuuksia, kun käytetään niin kuin tämmöistä sensitiivistä ihmisiä koskevaa dataa? Vähän riippuu, että minkälaista esimerkiksi. Siis nythän on esimerkiksi, jos ajattelen nämä lääketieteen, siis ihan nämä kliiniset tutkimukset, niin interventioille, kliinisille tutkimuksillehan nehän nykyään pitää jo rekisteröidä siinä vaiheessa, kun sitä aletaan sitä tutkimusta tekemään. Tiedetään, että tämmöinen on tulossa. Jäisi se pois, että vain positiiviset löydökset niin kuin on ja negatiiviset haudataan, niitä ei ole koskaan ollutkaan. Että sehän on jo tavallaan osa sitä. Että kyllä se mahdollista on, mutta mä en tiedä, että minkä laajuisesta niin kuin prosessin aikaisesta sä niin kuin tarkoitit varsinaisesti, että oliko tuo mitä ajattelit vai?
No siinä ei tietysti mitään yhtä mallia ole, vaan ei varmasti. Koski just sitä, että missä niin kuin puitteissa se on mahdollista terveystiedolla. Kyllä. Et paljon on mahdollista, se vaan pitää tehdä sitten niin, että tulee sekä se tutkimusryhmän niin kuin oikeus omiin tuloksiinsa, omaan aineistoon ja sitten taas se avoimuus, niin että ne on tasapainossa. Mä näen sen asian niin, että suurin osa on mahdollista, kunhan siihen vaan laitetaan vähän ajatusta ja kuunnellaan eri osapuolia, että tulee kaikkien oikeudet ja velvollisuudet kuunneltua. No sit jos mä saan esittää jatkokysymyksiä, niin minkälaisia käytänteitä tässä tutkimusasetelman rekisteröimisessä on? Vasta viittasit äsken siihen. Mitä? Et viittasitko äsken siihen, että ennen tutkimuksen tekemistä jo se tutkimusasetelma jotenkin rekisteröidään, tai niin minkälaisia käytänteitä siinä on? Minä en ole koskaan itse rekisteröinyt. Minä olen ollut vain tutkimuksessa mukana, jossa puhui se, joka oli päävastuullinen tutkija, oli just, että se niin kuin rekisteröi sen tutkimuksen, ja se on itse asiassa monelle julkaisulle lähtökohtana, että sitä aineistoa ja tuloksia ei saa julkaistua, jos ei sitä ole. Siinä on semmoinen niin kuin pakon tai semmoisen niin kuin porkkanan ja pakon yhdistelmällä ajetaan sitä. Että siihen on olemassa, kun lähtee etsimään, niin varmasti netistä löytyy hyvät ohjeet. Ja jos ei heti löydy, niin kokeneemmilta tutkijoilta sitten olemassa. Mä muistelen, että se mun tutkijakollega se täytti semmoisen kaavakkeen. Eli mä oon ollut mukana tämmöisissä hankkeissa. Eli se on semmoisia, niin kuin mä nyt en muista, mikä se on se organisaatio, niitä on tiettyjä paikkoja, mihin voi. Eli jos alat tehdä vaikka jotain niin kuin metatutkimusta, jotain systemaattista katsausta ja semmoista meta-analyysiä, missä kun yhdistellään useamman tutkimuksen tietoja tai jotain interventiotutkimusta, niin sä tavallaan rekisteröit niin kuin sen. Eli silloin toiset niin kuin voi nähdä, että mitä sä oot tekemässä ja millä protokollalla. Eli sit sillä tavalla säästetään myös resursseja, että esimerkiksi niin kuin joku toinen ei ala tehdä sillä samalla asetelmalla, ja sitten tavallaan sitä seurataan, että toiset voi katsoa sitä, että miten sä oot sen tehnyt, ja sitten tavallaan, että se täytyy sitten tehdä niin kuin sä oot sen suunnitellut. Että sitä suunnitelmaa ei voi vaikka kesken esimerkiksi sitten muuttaa. Katselen sen näköisesti, että vieläkö löytyy kysymyksiä sillä välin, kun mietitte, niin totean, että tietysti tähän niin kuin avoimuuteen alkupäähän liittyy myös ne siis totta kai analyysit, mitä tehdään, mutta myös ne työvälineet, millä niitä tehdään, että mitä enemmän siellä on avoimia välineitä, julkisen lähdekoodin asioita, koodia, joka voidaan julkaista, niin se tietysti auttaa sitä niin kuin koko prosessin avaamista ja sitä kautta toistettavuutta. Ja näin on niitä alueita, missä ATT-hanke niin kuin ja CSC sinällään organisaationa tarjoaa sen tyyppisiä palveluita, mitä pystyy hyödyntämään, ja me taas tietoarkiston puolella sitten katsotaan ehkä tästä näkökulmasta enemmän sitä datan osuutta ja sitten sitä jatkokäyttömahdollisuuksia tällä meidän alalla.